Invalidiliiton esteetön toiminta-alue mahdollistaa työntekijöiden palkkaamisen heidän osaamisen ja ammattitaidon perusteella, eikä sillä perustein, miten he sattuvat liikkumaan tai toimimaan. Esteettömien toimitilojen avulla voidaan purkaa rekrytoinnin esteitä ja näin mahdollistaa yhdenvertainen työnhakuprosessi meille kaikille. Esteettömissä työtiloissa työntekijöiden ja sitten taas toisaalta myös asiakkaiden aika ei kulu siihen selviytymisestä huolehtimiseen, vaan se energia voidaan käyttää siihen työn tekemiseen. Esteettömyyshän on tosi laajallinen käsite ja me kaikki hyödymme esteettömistä ratkaisuista. Liikkumisympäristöjen lisäksi olisi tärkeää muistaa myös näkemis- ja kuuloympäristöt ja että tilat olisivat helposti hahmotettavia. Usein esteettömyydessä onkin kyse pienistä oivalluksista ihan siellä suunnitteluvaiheessa, joiden avulla niistä tiloista saadaan toimivampia meille kaikille. Esteettömissä ympäristöissä ei ole liikkumis- ja toimimisesteisiä ihmisiä. On vain ihmisiä, jotka liikkuvat ja toimivat eri tavoin.